Hei ja tervetuloa! In this video, you'll get to test your Finnish speaking skills. Tällä videolla pääset testaamaan, millä tasolla puhut suomea. You'll hear questions from different levels, from beginner or A1 and A2 level, all the way to B1 and B2. With each level, you can pause the video and try to answer the questions in Finnish. Let's start with the beginner level questions. At the beginner level, it's enough to use simple words and short sentences. Mikä sinun nimi on? Kuinka vanha sinä olet? Mistä maasta olet kotoisin? Mitä kieltä sinä puhut? Missä sinä asut? Onko sinulla siskoja tai veljiä, lapsia tai lemmikkiä? Mitä sinä harrastat? And moving on to A2 level. Vietätkö mieluummin aikaa perheen kanssa vai ystävien kanssa? Missä sinä asuit lapsena? Mitä tekisit, jos voittaisit lotossa? Mikä oli sinun toiveammatti, kun olit lapsi? As you can see here, at A1 level, it's enough that you state facts about yourself. When moving on to A2 level, you should also be able to express simple opinions. Let's move on to the intermediate level then, and take B1 level first. At this level, you're expected to give longer answers and more detailed descriptions. Kerro yksi sinulle tärkeä muisto. Mitä silloin tapahtui? Miksi muisto on sinulle tärkeä? Kerro ihmisestä, jota et koskaan unohda. Miksi et voi unohtaa häntä? Missä tutustuitte? Mitä tapahtui? Minulle tärkeä paikka. Missä se on? Miksi se on sinulle tärkeä? Kenen kanssa käyt siellä? Mitä siellä voi tehdä? And finally, let's move on to the B2 level.
At this level, you're already an active and independent language user. You should be able to link sentences together logically and use precise vocabulary and provide pros and cons. Onnellisuus on oma valinta. Kuinka paljon ihminen voi itse vaikuttaa siihen, onko hän onnellinen vai ei? Mitä asioita ihminen ei voi itse muuttaa? Voiko positiivinen ajattelu muuttaa ihmisen? Miten? Miksi tai miksi ei? Mikä on ihmisen paras ikä? Kuinka vanha olet nyt? Mikä on ollut paras ikä omassa elämässäsi tähän mennessä ja miksi? Odotatko jotain tiettyä ikää tai elämänvaihetta? Mitä hyviä ja huonoja puolia on lapsuudessa, aikuisuudessa ja vanhuudessa? Minkä ikäisiä ihmisiä yhteiskunta arvostaa mielestäsi eniten? Onko tässä eroa Suomen ja muiden sinulle tuttujen maiden välillä? So, how did it go? Which level felt comfortable and where did it start to get challenging? If you found this video useful, please consider liking it and subscribing to my channel for more videos like this. Kiitos ja nähdään taas.